Good morning, everyone. Welcome to Floorball Goalie Season Vlog Episode 6. This time we play against TPS, but at home. And tomorrow we play against Ervi at Mosa Hall. I hate it when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already. And I'm so sorry, but I'm not able to slow me down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'll take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already. I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already. And I'm so sorry, but I'm not able to slow. Before the storm, things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear the sound? Stop us now. We're not back in town, the world we're doing. Things are about to change, it's evolution. Push to shake the ground, you feel it moving. We have the revolution. Can you hear the sound? Sen jälkeen toki osuma on karjalaiseen. Katsotaan. Osuuhan siinä. Se oli oikeasti sellainen tilanne, mikä pitäisi joo tarkistaa. Kun oi, toinen tarjolta lähes vastaavasta paikasta. Näin on 60 minuuttia pelattu. All good. Tomorrow again. Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world has shifted. Jaa, meidän some vastaa. Kyllä. Miten on mennyt? Aivan hyvin. Mukavaa on ainakin tähän asti. No niin. Nyt ruvetaan vähän valmistautumaan peliin. Kyllä. Vasta pelikirjaa, että yleensä on ollut tapana. Huikeita pelejä on seurannut sitten, mitä siellä on. Käyttää sitä mailaa ennen kaikkea sen töitä ja rotaatiolla viimeiseen sekunnin taas jo pitää olla sillä päälle. Mut
Simaine häviää Hankkiolle kaksi kamppailua. Hankkio pelaa. Kiinni, että Aki Karjalainen olisi senkin vielä. Karjalainen hyvin mukana. Tulee itse keskustaa laukoo ja Peiton kautta. Samailan kautta menee ja Eräviikin siirtyy ottelussa 1-0 jo. Hienosti pelaa jälleen. Mikko Vaarimolle ja Karjalainen vähän pudottaa eteensä ja Joona Alatorvinen pääsee iskemään Karjalaiselle. Uusi Karjalle. Näin sieltä tulee sitten neljäs maali. Orma Jymy oli vähintäänkin tämän verran parempi tänään.